Au. No. Hei, ruokakärppä. Hei, tarvitsisin Guasinan tuonne smoothie-paikkaan näitä tavaroita. Saat ne ilmaisena, kun maksat myöhemmin. Joo, mä tarvitsen tän pöydän, smoothie-koneen, kottikärryn ja tuleeko muuta? Ei, kiitos. Tätä on. Muista sitten maksaa, se tekee 3 € sitten. Tää on. Hyvä on. No. Hei, hyvää päivänjatkoa. No, täällä ollaan Guasina. Tässä on smoothie-kone. Keittiön. Mutta tuossa tuo maksaa sillä. Kiitos. Tulen kohta auttamaan. Joo, näemme taas kohta. Hei, tässä tämä. Missä kassakaappi? Laitoin sen pois, koska lähden siellä. Joo, mä voin jäädä vahtimaan sun lapsia. Joo, hei. Hei lapset, tulin nyt vahtimaan teitä. No niin. Joo. Moi kärppä. Moikka. Olipa se ottanut Guasinan kanssa. Jahas, olipa se ainakin. Olipa se ottanut bananaksen kanssa. Siis miksi ihmeessä äitiksi sut just meidän lapsen äitiksi? On se joku parempi tyyppi alla. Jee, kälppä. Kato mun uutta pehmolelua. Oh, kuinka se on ihana. No. Hei, miksi toi tuli tän? No anteeksi nyt vaan. Sulta päin. Joo, mä menen selästä. Moikka. Moi. Tule kala. Täällä on lampi. Jee, lampi. Kato. Hieno kala. Jee, mä lakattan lampia. Jatkuu ensimmäinen.